Me olen Terttu Ahonen, rieskaemäntä vuodelta 2017-2019. Ja nyt aloitetaan tehdä tätä joutsenolaista rieskaa. Maito, vesi, hiiva ja sitten näitä ohralestyjä. Ja nämä ohralestyt on vähän toisenlaisia kuin ohrajauhot. Nämä on hienompia, mistä joutsenolaiset tekee nimenomaan rieskaa. Sitten sen annetaan kuhista, eli niin kuin noussa semmoinen puoli tuntia, tunti miten milloinkin. Sitten siihen lisätään suola ja sitten ohralestyjauhoilla alustetaan. Sen verran sakeeksi, että kun siihen rieskataikinan pintaan vetää sormella viivan, niin se ei mene umpeen. Ja sitten sen taas annetaan nousta semmoiset puoli tuntia, 45 minuuttia tai tunti. Se on semmoinen viruva käsite. Ja sitten on se höpsytysvaihe. Eli puukupissa höpsytetään, siinä jauhotetaan se kuppi ja sitten se taikina siihen ja taas me jauhoja pinnalle siihen, ettei se jää kiinni. Se lähtee siitä ja jauhot pöllyvään. Se on siinä. Sillä saadaan se muoto siihen rieskaan. Et en mie osaa sitä käsineen mitenkään, niin saisi sellaista. Se, kun se höpsötetään ja laitetaan sit siihen jauhotetulle leivinlinalle lautasen päälle. No nyt nämä saa sit kohota semmoisen varttitunnin verran ja sit laitan uuniin nämä. Ja tässä tämä rieskalapio ja siihen jauhoja pohjalle ja siihen kipataan ja pistellään. Ei kuorsit irtoa tosta, niin. Ja ei kun uuniin. Sitten se paistuu semmoisen 25-30 minuuttia. Kypsä. Ja nyt se minä ensin tää laitan sen alas, ettei se tosissaan se kuorsit sieltä irtoa. Et se on vähän aikaa tossa. Laitetaan pehmeälle alustalle. Se on jo vanha joutsenolainen perinne, että rieskat kun otettiin uunista pois, niin ne laitettiin sängyn päälle, että se on pehmeä se alusta. Sitten tietysti leivinliina siihen päälle, että se kuori pehmenee. Näin se tapahtuu yksinkertaisesti, mutta aikaahan se tietysti vie, että kyllä sen saa sen 2,5-3 tuntia varata siihen kaikkine. Tämä ei ole mikään pikarieska. Tämä on joutsenolainen rieska. Sitten kun antaa rieskaa pois, niin se hyvä mieli, että joku nauttii siitä rieskasta. Tässä on niin kuin myös tämä joutsenolaisen rieskan idea.